toinen osa. Takaa ja kirkkaalla äänellä niin kuin kailottaa ilmoille, että hei, mä tunnen sut. Me ollaan oltu samassa raittiusperhossa. Ja voi sanoa, että se porukka, joka ei ikinä ollut hiljaa, niin se hiljeni aivan laakista ja pitkäksi aikaa. Ja sitten niin kuin joku siinä porukassa heräs ja sanoi, että okei, mutta joku siinä on mennyt pieleen. Ei oltu kumpikaan ihan selvinpäin. Ei, ei. Mä muistan paljon, siis mun omat muistikuvat siitä on semmoisia, että mulla oli joku semmoisia taikakirjeet, teryleenihousut ja kajalia ja semmoinen jotenkin... Kyllä niin, sä oon nyt joku semmoinen pottatukka ja... Joo, siis sinänsä sovit hyvin seuraavaksi. Niin. Ja siihen sä sitten tuppasitkin, ja niin kuin muina miehenä, ja mehän annettiin sulle nimeksi raikkari silloin. Niin oli, sen mä olin. Raittiuskerhonainen oot. Raittiusmaskotti. Joo. Tämä seuraava on semmoinen biisi, minkä mä oon kirjoittanut pojalle, niin silloin kun se on ollut semmoinen ihan pieni rusina mun sylissä. Tämä on universaalin rakkauslaulu, tämä nimi on Sinä. Tämä menee näin. Sinä olet juomamiehen kaunein ajatus. Sinä olet keihäs kisan tuhdeen ponnistus. Viimeisellä kierroksella täysi repästy. Henkilökohtainen ennätys. Sinä olet kupla kuohu viinilasissa, jonka arvoa ei voi mittaa rahassa. Olet paamurannan mainos, joka käskee lähtemään. Huipennus, joka pistää miettimään. Sinä olet kevät niityn haurain kukkanen. Sinä olet hienon koneen tärkeä palanen. Olet puhdasta voimaa, olet öljy juokseva, joka pyörittää rattaita. Sinä olet iso äidin tuttu resepti. Sinä olet Brittein saarten murhamysteeri, jossa edes poliisilla ei oo hajua, kuka tästä on vastuussa. Ei tätä koulussa kerrottu, ei tälle nimeä annettu. Miten nyt sit toimitaan, kertokaa. Voiko taiko onnea, voiko ohjaa askelta. Miten nyt sit toimitaan, kertokaa. Sinä olet palsternakka ostoslistalla, jonka maku ei oo helppoa kuvailla. Mut josta aina kaunis tuoksu käsiin jää, ja se ruokkii sen, joka on niin nälissään. Paljon. Lapsuuden ystävä ja nykyinenkin ystävä Teemu. Nykyinenkin. Teemu Emelsson. Teemu Emelsson. Joo, se on hänen kanoottiretkin nimensä. Kanoottiretki. Ei teidän ystävyys siis jotenkin liittyy kanoottiretkiin. Kertokaa siitä. Meidän isät, ne taisi pelaa sulkapalloa keskenään vai tekisi ne jotain muutakin? No ainakin sulkapalloa. Ainakin sulkapalloa. Niin jossain kohtaa ne ajatteli, että me ollaan suunnilleen saman ikäisiä, vaikka
Mutta sitten ajattelin, että, niinku, että varmaan olisi kiva viedä lapsia luontoon. Joo. Tai ainakin mä luulin, että tämä oli heidän semmoinen ajatus, että tehdään jotain niinku yhdessä. Ja sitten me oltiin, oltiinko me vain 5-6 vuotta? Me oltiin 6 vanhoja ekoilla reissulla. Joo. Kanoottireissulla. Ja missä päin ne? Oliko Suomessa kuitenkin oltiin? Meillä on unelmana päästä joskus Kanadaan, mutta nyt me pelätään karhuin sen verran, ettei me olla vielä päästä. Ja pitäisi osaa ampua pyssyllä. Niin. Sä osaat, sä oot käynyt armeijaan. Mutta eikö se ole aika ihanaa siis isien kanssa kanootissa? Minkälaisia reissuja ne oli? Mitä siellä juteltiin? Kyllähän siellä on käyty läpi kaikki elämän helpot ja vaikeat asiat, että se on semmoinen rentoutumispaikka meille. Lähinnä on, niin se on paljon semmoista tavallaan henkistä sitten jotenkin. Mä muistan, että teini-ikäisenä se on tosi vaikeeta lähteä oman faijan kanssa johonkin niin kuin mettään. Mutta nyt mä kiitän häntä tosi paljon siitä, että hän tai ne vei meitä. Koska se on kuitenkin semmoinen, että mistä nykyään niin kuin nauttii aivan, kato siellä äijät. Siellä meette. Los Angeles Rams-lippis. Joo. Kyllä. Tuossa varmaan niin kuin tutustuu toiseen aika hyvin, jos ollaan niin kuin useita päiviä vähän luonnon armoilla, niin sanot Teemu, millainen tyyppi toi sama ajo on sitten. No kyllähän te kaikki näette sen, mikä se on. Se on aika lailla oma itsensä kameran edessäkin, että rauhallinen, ystävällinen. En ole aina ollut ystävällinen kyllä, kellekään. Mä olen siellä kiukutellut, tiedätkö, kun olen tarvinnut melon liian pitkään. Sanonut, olen heitellyt, tiedätkö, melaa ympäriinsä. No joo, kyllä mä olen semmoinen nynny ja tiedätkö, Teemu on paljon semmoinen ronskimpi erämies kuin meikäläinen. Mä olen kuitenkin sitten mukavuuden halunnut, tiedätkö, luuseri sitten lopulta. Mutta kyllä on ollut tosi, siis me ollaan paljon laskettu koskia siis. Me ollaan tehty tuolla just nimenomaan itärajalla. Joo. Semmosia pikkuliruja, jos siellä sattuu olemaan vettä. Niin. No mitäs tänä päivänä teillä on jälkikasvua? Onko nämä reissut jatkuneet? Kyllä. Meillähän on molemmilla pojat sopivassa iässä. Mulla on vähän vanhempia. Sammilla sitten tuommoinen kouluun mennyt juuri. Ja nyt me on tehnyt näitä ekoja reissuja sitten. Pari reissua tehty nyt omien lasten kanssa, nyt meitä on sitten 3 polvea siellä matkassa. Ja papat niin, vielä jaksaa lähteä niin, mukaan. Papat, on vaan. Ne jaksaa tosi hyvin. Parhaiten jaksaa. Ne itse asiassa meloo. Niin se menee. Niin. Ei kumpikaan niistä pojista jäljiä niin paljon heiluta sitä. Kyllä. Mutta te ilmeisesti lapsena jo olitte niinku siellä. Oli siellä pakko. Niin, se oli, mä muistan se meidän ensimmäisen reissun, se oli sellainen, että joki oli yhtä paksu kartalla kuin luonnossa ja sitä pystyttiin ensimmäinen päivä kävelemään ja vetämään niitä kanootteja siellä ja sitten päästiin nukkumaan pimeän aikaan sillä, että saatiin ruokalautaset eteen ja aamulla herättiin ruokalautaset, että oli vieläkin siinä meidän edessä. Siinä hyödyttiin ihan täysin. Ei jaksanut syödä, sen verran väsyttiin. Mitäs tänä kesänä nyt sitten lähdettekö? Niin siis tulevana kesänä. Tulevana. Kyllä me lähdetään. Joo. Poika siis, mun poika on nyt 7. Kyllähän siitä joka kerta sanoo, että jo tässä kohtaa silleen, että kai me mennään ensi kesänä niin kuin kanoottireissuun. Se on tosi sympaattista. Ihanaa. Ja tämä äskeinen biisi oli juuri? Joo, hänelle tehty kyllä. Onko hän sanonut siitä mitään? Ei se vielä ole siitä mitään. Onkohan se sanonut? Ymmärtääks ne, että iske on? No mä luulen, että nyt alkaa tulee jotain semmoista ymmärrystä sillä, että jos se haluaa oikein ärsyttää mua, se kutsuu mua taiteilijanimeen. Hei, nyt päästään tämmöisen comebackin äärelle, niin että Sista Flow-yhtyö tekee tässä lähetyksessä comebackin 15 vuoden tauon jälkeen. Mitkä fiilikset? Me ei ole soitettu vähän aikaa, katsotaan miten tämä menee. Tämä on tosi jännää, mutta samalla ihanaa nähdä noita jätkiä. Yes, eli White Noise, olkaa hyvä. I can hear you. See you, white light. I can feel you, white noise. I can feel you. White light.
siellä koulun juhlasalissa ja sä oot soittanut tässä lavalla ensimmäisen keikkasi. Joo, tää on todellinen unelmien näyttämä. Tää on yläsali ja mun ystävän nimi oli Mental Devour, mistä mä nyt ymmärrän, että se on aivan päin helvettiä niin kuin kieliopillisesti, mutta ei voi mitään. Se oli death metallia ja mä soitin semmoisella mustalla hevikepillä. Mulla oli Marshallin kaappi ja mikään ei oikeastaan ollut niin siistiä kuin se siihen mennessä ollut. Ja oliko paljon yleisöä? Mä veikkaan, että joku 7. Ja ne oli ne tyypit, jotka soitti meidän jälkeen. Siinä oli 2 bändiä esiintymässä. Ja me soitettiin muistaakseni 3 biisiä, missä 2 oli omaa ja 1 oli joku Morgothin. Oliko toi Isolated? Okei. Tää ei ollut sun koulu, vaan tää oli sun koti. Tää oli mun koti. Mun faija oli vaksina täällä. Itse asiassa on vieläkin. Hän jää eläkkeelle vasta hetken ajan päästä, mutta joo, täällä mä asuin niinku periaatteessa lapsuuteen. Mun mielestä muutettiin tähän silloin, kun mä olin just 2 vai 3. Ja mun mielestä niinku sitten mä muutin täältä omilleni niin joskus sitten, oliko se 18-19-vuotiaana. Se oli tosi jännää, siis tää oli niinku ideaali paikka kasvaa, koska tässä oli iso piha ja me ajeltiin siinä polkupyörään, siinä oli hienot hyppyrit ja talvella oli makeet noin pulkkamäet ja kaikki tommoset. Päästiin reenaamaan sit faijan tuolla pannuhuoneessa musan tekemistä ja kaikkea ja siellä oli rummut ja niin kuin musaluokassa tavallaan? Niin, tai siis se oli faijan niin työtila. Okay. Niin sit me sinne nostettiin niin kuin, siellä me treenattiin itse asiassa tosi pitkään Sister Flow-bändin kanssa. Se oli semmoinen tavallaan niin kuin paikka, missä oppi itse kaikista eniten. Et mulla oli semmoinen vaihe tässä niin kuin periaatteessa yläasteen ja lukion välissä, missä mä sehän ei ole kellekään helppo aikaa, mutta niin kuin, että se jotenkin niin kuin mun luppi reagoi siihen semmoisella raskaalla paniikkihäiriöllä. Mä olin 2 vuotta pois pelistä. Mutta se tavallaan se pannuhuone oli semmoinen mesta, mihin mä menin ja aloin tekemään niin kuin musaa itsekseni. Mä olin 2 mankkaa ja sitten mä otin rummut yhteen ja pistin sen soimaan. Ja sitten mä soitin kitaraa ja huusin jotain ihan käsittämätöntä, vaan yritän silleen niin kuin siihen toiseen mankkaan. Ja sitten ikään kuin siinä oli rummut ja kitaraa ja laulu sitten, että se oli tavallaan jo bändi. Ennen mitään neliraitureita tai tommosia, mutta niinku et joo. Se oli siis semmonen, ja siellä me tehtiin sitä bändiä tosi paljon. Joo. Ja opeteltiin soittamaan. Ja sä sanoit, että sä olit 2 vuotta ihan poissa pelistä, niin mitä se käytännössä tarkoitti sitten? Oliko se koulussa? Oli himas, mä jäin lukiossa veke ja mä kävin sit lukion loppuun Hyvinkäällä. Ja myöhemmin. Se onkin sitten sen Yle Olle huone Hyvinkäällä. Se on seuraava jakso sitten, niin siitä kerrotaan. Mitkä sä luulet, että on ollut avaimet siihen panikkiherrasta pois pääsemiseen sitten? Tavallaan itsensä haastaminen. Siis se, että mä yhtäkkiä olen semmoisessa tilanteessa, että mä uskallan mennä jonkin saamari esiintymään ihmisille. Niin. Mä haastan itseäni siinä, että mikä on mulla ollut tavallaan kauhean juttu. Mä muistan lukiossa, mä pidin joskus se oli Tuntematon sotilas. Mä pidin esitelmää. Niin mun naama nyki niin paljon kuin mua jännitti, että mä en pystynyt pitämään, kun se kramppasi. Siis silleen, että mä ei vaan niinku pysty. Joo, ja tänä päivänä sä esiinnyt niinku. Niin, ja mä pystyn puhumaan ihmisille niinku. Mä oon ollut jossain niinku Samari Finlandia-talolla kertomassa jotain niinku työstäni. Siis silleen niinku sadoille ihmisille. Että siinä ei ole mitään ongelmaa. Mut silloin se olisi ollut niinku tavallaan hirveä, mitä mä tiedän. Joo. Ajatteleks, että siinä on joku semmonen, että just se, mikä ehkä eniten jännittää, niin sitä kohti ehkä haluaa. Kyllä se kiahtoo. Kyllähän se väistämättä kiahtoo. Ja se, että just, että tavallaan, että kohtaa jotenkin ne pirunsa. Joo. Ja tänä päivänä se paniikkihäiriö on. Se on ollut jo vuosia silleen. Kyllä vuosi veke, mutta kyllä semmoinen tietty herkkyys ja semmoinen, kyllä se on niinku ollut aina niinku osa mua. Ja tulee olemaankin. En mä pysty kahviin juomaan, mä menin ihan sekaisin silleen, että niin kuin sanoin, että kupis kahviita vaan ihan ylikierroksilla. Ja siis semmoinen muutenkin, niin kuin, jos jollain kaverilla menee huonosti, niin kyllä mä sitten niin myötäilän sitä vähän niin kuin liikaakin. Ja semmoinen tietty niin kuin vaikeamman kautta meneminen välillä. Että kyllä se on niin kuin selkeästi läsnä, mutta siis sehän tässä ikääntymisen tai se, miksi mä käytin sanaa. Kasvamisessa on ihaninta, että oppii hyväksyä itseään, olla itselleen tietyllä tapaa niin kuin vähän kivempi tyyppi kuin mitä silloin nuorempana vaatii niin helvetisti. Ja onhan ne myös hyviä ominaisuuksia, että on
aistikas ja herkkäjä. On, mutta raskaitakin tavallaan. On ne, kyllä mä niinku siis just se, että on, kyllä mä ihan tyytyväinen on siihen, että minkälainen mä oon nykyään. Mm. Joka kertoo viimeisen biisin. Osaatko yhtään veikata, kuka voisi olla tämän illan tämmönen postimies, joka tuo terveiset? Kato! Kato, sinun isäsi, Kimmo! Sä sait jonkun lapun sieltä. Joo, ja voittaja on hillitön elämä. Okei. Okay. Voittaja on hillitön. Onko se ollut hillitön elämä, Kimmo? No joo, kyllä Sami oli hyvin kiltti ja iloinen lapsi silloin. Se kysyi sun elämästä. Hyvä elämä on ollut. Kiltti ja iloinen. Juu, kyllä. Ei mitään murrosikäongelmia ole missään vaiheessa. No, ainahan niitä vähät on, mutta tota noin pääsääntöiset kumpisikin. Millä mielin oot seurannut poikasi uraa? No kyllähän sitä on seurannut tosiaan niin kuin innokkaasti ja silleen. Kuuntelee aina tulevat biisit heti tälleen. Hienoa, että sä oot heittänyt, sulla toi perukki. Kiitos siitä. Mistä oot sen saanut? Tuolla. Yleisradion puvun. Yleisradion puvustosta löytyy kaikkea. Nimenomaan just joo. Ootko samaan keikalla ollut koska viimeksi? Olisinko ollut tuo Hämeenlinnassa, jos sen määrin muista. Ripsi oli viimeksi loppuun myyty, niin sä et päässyt sisään. Ei, joo, ne sanoi, että kiitos, ei joo. Joo, et isälle ei potti. Ei. Ootko ollut aikaisemmin Fajan kanssa suorassa lähetyksessä? Ei. Joo.
Monessa muussa jutussa on ollut, mutta en suorassa lähetyksessä. Kiitos Kimmo, että tulit tänne kovasti. Ihan nyt kuullaan se Hillitön elämä. Yes. Se on viimeinen kappale ja oikein ihanaa viikonloppua kaikille. Nähdään ensi lauantaina, silloin ollaan Itä-Helsingissä Eerinin kanssa. Koiran into ensi lumilla, mustarasta siemen pussilla. Ekat säteet aamu auringon, biisit jotka laulo harrison. Koski jaksaa kevät tulvilla, Jeesus nähty näillä kulmilla. Thank you, Law Musics.